Kiitämme siitä, että olemme saaneet tulla Herran huoneeseen. Siunaa meitä jokaista. Siunaa laulut, siunaa puheet. Puhu meille tänään, Herra. Kiitos siitä, että olet läsnä siellä, missä sinun kanssasi on koulua. Pyhässä nimessäsi. Aamen. Siunattua toista armeetti sunnuntaita ja Jumalan rauhaa. Jeesuksen nimessä olette tervetulleita tähän päivätilaisuuteen. Meillä on täällä tänään musiikissa Annukka Leinonen ja Soile Salminen. Ja Johannes Holmi toimii yhteislaulujen esilaulajana. Me aloitamme hengellisen laulukirjan laululla 611. Valmistu Herran kanssa. 611. Tämän yhteislaulun jälkeen Annukka laulaa Soilen säästämänä yhden laulun. Ja sitten on vuorossa Emmi Flyktikin alkusana. Nyt viestin maailmaan.
Tervehdys munkin puolesta. Mä ajattelin tähän alkuun jakaa teille muutaman ajatuksen vertauksesta, jossa palvelijoille on uskottu rahat. Rikas mies antaa palvelijoilleen 5, 3 ja 1 talentin. Ja tää löytyy Matteuksen evankeliumista 25. luku, jakeet 14-30. Kaksi ensimmäistä palvelijaa tuplaa nämä talentit, mutta kolmas kätkee sen talenttiinsa maahan. Se talentti oli siihen aikaan valtavan suuri rahasumma. Ja voidaan myös niin kuin nykypäivänä ajatella, että se talentti on se meidän kyky ja joku erityisosaaminen. Se, että rikas mies antoi ne palvelijoiden haltuun ne talentit, niin ei vaan uskonut sitä omaisuuttaan lainaksi tai hoidettavaksi, vaan jollakin tavalla näiden palvelijoiden omaksi siksi aikaa, että hän tulee takaisin. Ja voidaankin ajatella, että se on verbi on sama kuin luopua kontrollista. Ja kolmas palvelija selvästikin ymmärsi sen talentin niin, että se kuului kokonaan sille isännälle. Ja hän sanoikin siinä lopussa, että minä pelkäsin ja kaivoin talenttisi maahan. Tässä on omasi. Eli selvästi hän ajatteli, että se on sen isännän talentti. Jumala ei ole antanut meidän lahjoja pelkäksi lainaksi, vaan aidosti meidän hoidettavaksi. Ja hyvä lahjojen hoitaminen koituu meidän lähimmäisten ja itsemme siunaukseksi. Jokainen palvelija ja jokainen meistäkin saa niiden omien kykyjensä mukaan. Kaikille ei kuitenkaan ole annettu samoja kykyjä eikä samaa määrää. Kaikilta vaaditaan kuitenkin saman verran uskollisuutta niiden lahjojen käyttämisessä. Ei siinä määrässä, vaan sydämen suhteessa Jumalaan. Jokainen tekee sen, mikä on hänen tehtävänsä, ja pitää kykynsä niiden omien lahjojensa käyttämisestä. Määrien mittaaminen on helppoa, mutta laadun ja sisällön mittaaminen ei olekaan, vaan se on ainoastaan Jumalan tehtävä. Jokainen on tilivelvollinen vain Jumalalle siitä, mitä on lahjoillaan tehnyt. Rahojen maahan kaivaminen oli tohon aikaan laillinen vieraiden rahojen säilyttämistapa. Jos rahat varastettiin maasta, niin se rahojen hoitaja oli vastuusta vapaa. Vertauksen kolmas mies halusi kaikin tavoin kiertää tämän vastuunsa ja vierittää siitä syyt muille. Hän halusi pestä kätensä kokonaan siitä tehtävästä, tehkööt muut. Kolmannen palvelijan väärät mielikuvat Herrasta ohjas hänen toimintaansa. Herran ominaisuuksiin omiaan kohtaan ei kuulu ankara ja pelottava, vaan hän on rakkaus, laupias ja armollinen. Vääristä mielikuvista ei mekään olla varmasti päästy. Jumalasta elää sitkeästi kuvia, jotka on suuressa ristiriidassa sen rakkauden Jumalan kanssa, jonka kohtaamme Kristuksessa. Väärät mielikuvat voi olla suurena esteenä sille Jumala-yhteydelle, vaikka ne ei määrääkään Jumalan todellisia ominaisuuksia. Hän pysyy iäti armollisena, vaikka me pitäisimmekin häntä ankarana. Kaksi ensimmäistä palvelijaa eli elämäänsä rohkeasti. Heillä oli näkyjä ja ideoita, ja he näkivät vaivaa toteuttaakseen niitä. Isännän paluun hetkellä he oli iloisia, ja he oli todellakin odottanut sitä paluuta. He pääsivät kertomaan, miten hyvin oli mennyt. Varmasti oli ollut vastoinkäymisiäkin, mutta niistä oli selvitty. Elämä oli kantanut. Kolmannen palvelijan tragedia oli varmasti väärä jumalakuva. Hänen mielikuvissaan isäntä oli ennen kaikkea kova ja vaativa. Siksi hän ei ollut uskaltanut muuta kuin kaivaa talettinsa maahan.
näennäisesti sinne turvaan. Usko Jumalaan ei saa olla mikään elämämme marginaali sinne kuoppaan kaivettu hätävara, vaan elämän jokapäiväinen perusta ja turva. Jos me syväjäädytetään usko, ennen pitkään on todettavissa, että sitä ei tosiasiassa sitten olekaan. Usko on tarkoitettu jokapäiväiseksi asiaksi. Minne menen? Menen uskovana. Mitä teenkin? Teen uskovana. Mitä ajattelenkin? Ajattelen uskovana. Toivotankin teille kaikille aitoa elämää taivaallisen isän johdatuksessa ja huolenpidossa. Ja käyttäkää talentteja, niin ne moninkertaistuvat. Kiitoksia, Emmi. On tärkeää, että me käytämme talenttejamme oikein. Ja meillä on sitten tulevaa toimintaa seuraavalla tavalla. Tiistaina on kello 10-12 toimisto, kello 16-17 ruokakassijako ja teetupa, ja kello 18 on rukousilta. Keskiviikkona 13. päivä kello 18 on naistenilta ja kahvitarjoilu. Torstaina kello 12-13 on rukoustunti. Ja sitten kello 18 on miesten ilta. Siinä on pikkujoulut ja nyyttärit, eli siihen voi tuoda jotakin sopivaksi katsomaansa purtavaa. Ja sunnuntaina 17. päivä on kello 16. Joulujuhla. Siinä lauletaan joululaulu ja on jouluista ohjelmaa, on kahvit ja joulupuuro. Eli päivätilaisuutta ei silloin ole, vaan kello 16 vietämme joulujuhlaa. Olette lämpimästi tervetulleita näihin edessä oleviin tilaisuuksiin. Jatkamme yhteisellä laululla hengellisen laulukirjan laulu numero 38. Nyt syttyy valot tuhannet myös tänne Pohjolaan. 38 ja kerätään tämän laulun aikana vapaaehtoinen rahalahja Jumalan valtakunnan työhön. Yhteislaulun jälkeen Annukka laulaa vielä Soilen säästämänä. Ja sitten vuoro onkin Toma Flyktikillä. Hän tulee kertomaan meille Pakistanin terveisiä ja julistamaan Jumalan sanaa. Nyt syttyy valot tuhannet myös tänne Pohjolaan, ja taivaalla tähtöset jo luovat loistettaan. Taas yli koko maailman käy tieto verraton, jo syntyi poika Jumalan, jo Kristus tullut on. Oi Betlehemin tähtönen, luo valos päälle maan. Tuo joulurauha suloinen, myös maajan matalaan. Nyt avaa ovet sydänten, ne siitä rauhan saa. Kas loiste joulutähtösen, tuo rauhan sanomaa. Hän on seimessään nukkunut lapsi, hän on täyttymys ennustusten. Hän on Jumalan ainoa poika, hän on Messias kaipaavi.
kun mitkään sanat ei kertomaan riitä. Jokainen kuva vain varjo on sitä, millainen voima on rakkauden, jolla Jeesus on voittanut vallat pimeyden. Vasta kun pasuna viimeinen soittaa ja päivä ikuinen kansoille kaikista tähdistä kirkkain, lähde voiman ja viisauden. Hän on ikuinen ruhtinas rauha. Pasuna viimeinen soittaa ja päivä ikuinen kansoille koittaa käsittämättömän kirkkauden. Koko maailma tuntee ja tietää totuuden, kuka hän on. Kuka hän on? Ja tervehdys mun puolesta täältä. Ja mulle sanoi joskus Porin helluntaiseurakunnan pastori, nykyinen johtava pastori Harjulan Petri sanoi niin, että kun mä sanoin, että onpas vähän tullut väkeä paikalle. Ja en nyt siis viittaa tähän tilaisuuteen suoraan, mutta sanoi, että tärkeät ihmiset on tullut paikalle. Miksi? Sen takia, koska ne ihmiset on tullut paikalle, ketkä arvostaa seurakuntaa, ei puhujaa. Joo. Ehkä tämä on tästä mun huonosta huumorintajusta, mutta ehkä jatketa sitä enempää. Eli tänään tarkoitus on esitellä meidän syksyn Pakistan matkaa. Ennen matkalle lähtöä ongelmia oli hirveän paljon. Ja mä sain liput tosi myöhään varattua, kun asiat ei ollut varmoja. Mulla ei ollut viisumia sinne. Mä sain viisumin ihan siinä 1,5 viikkoa ennen lähtöä. Ja kun viisumi tuli, niin mä varasin matkat. Viisumin hakemisessa oli vähän ongelmia. Siellä on Pakistanissa on paljon tiukentunut viisumin saantiin ne edellytykset. Siellä täytyy olla osoitteet ihan tasan tarkkaan, kutsujan tiedot kaikki. Niitä ei ole aikaisempaa tarvittu. On tarvittu vain nimi. Sitten siellä on asuinpaikat, paikat missä sä vierailet. Kaikki täytyy olla merkittynä sinne ja näin. Eli se on paljon tiukentunut.
mutta sain sen kuitenkin, päästiin matkalleni. No. Ensimmäinen dia. Toi nyt näkyy valotuksesta johtuen hieman heikosti, mutta tuossa on kutsujan yhteistyöpastori, yhteistyöseurakunnan johtava pastori Hanuk Minhas ja hänen vaimonsa lapsensa. Kiitos, nyt näkyy jo paljon paljon paremmin. Vietin tosi paljon aikaa Hanukin kanssa tällä reissulla. Aikaisempaa meillä on ollut niin, että me ollaan enemmän oltu sen tiimin kanssa, mutta nyt itse asiassa vietettiin tosi paljon aikaa Hanukin kanssa ja puhuttiin meidän tulevasta työstä Pakistanissa ja mitä me tullaan siellä tekemään, mitä Jumala on puhunut hänelle siitä työstä siellä ja tavallaan mitä olen itse kokenut, että Jumala puhuu mulle täällä, mitä meidän pitäisi tehdä. Ja meidän suhde syveni tosi, tosi paljon. Mä oon aikaisempaa tehnyt Hanukin veljen Hamidin kanssa töitä siellä, mutta tällä kertaa Hamid oli estynyt käytännössä koko reissuna. Eli mä kävin yhdessä Hamidin tilaisuudessa puhumassa. Paikallinen tiimi, niin kuin mä oon sitä monta kertaa tai muutaman kerran täällä esitellytkin, mutta siihen on tullut pieniä muutoksia siinä mielessä, että nämä mun vasemmalla puolella olevat kaverit, ne on nuoria tyyppejä, 14 jonnekin 6-17 nuoria kavereita toimii evankelistana tuossa Hanukin seurakunnalla. Tässä on tämä musta vasemmalla puolella musta puku päällä oleva kaveri oli 2 kuukautta aikaisempaa uskoon tullut kaveri. Sanoi, että se on semmoinen kaveri, mikä Jumala nosti hänen sydämelleen. Se vietti aikaa hän seurakunnan vieressä ja ryppäs. Huuteli sieltä seurakuntalaisilla kaikkia pilkkauksia ja niin poispäin. Hanuk kävi monta kertaa rukoilemassa sen puolesta, viemässä ruokaa sille. Ja se kaveri on sanonut monta kertaa Hanukille, että miten tyhmä ihminen sä olet, että sä tuot hänelle ruokaa, vaikka hän pilkkaa sua. Mutta jossain vaiheessa Jumala oli koskettanut sen sydäntä. Ja tämä kaveri oli tullut seurakuntaa ja kysynyt, että miten hän voi saada tuon samanlaisen sydämen, mitä teillä on. Siinä hetkessä, kun se oli tullut uskoon, se mies oli täysin vapautunut alkoholista. Se oli itse asiassa, tämä kaveri oli antanut oman autonsa Hanukin seurakunnan käyttöön. Ja tällä kyseisellä autolla me kierrettiin ympäri Lahorea. Moni varmaan tietää, ainakin osa tietää, minkä näköinen auto on Suzuki Alto. Pieni koppero. 80-luvulta ehkä 85 tai joku semmoinen, tosi vanha auto. Matkustaminen oli mielenkiintoista siinä autossa, satoi kilometrejä istua siellä, mutta toisaalta näin se on. Tuossa on kuvia, meillä oli muutamia uusia tilaisuuksia. Tuossa on mun vierellä on Sani Virtanen. Sani on asunut liki 20 vuotta Suomessa. Nyt muutti viime kesän lopulla Englantiin. Osaa sujuvasti suomea. On entinen pakistanilainen. Suomeen muuttaessaan luopui Pakistanin kansalaisuudesta. Eli on täysin niin kuin käytännössä Suomen kansalainen.
Sani järjesti meille yhden tilaisuuden, mikä oli tosi kaukana tuosta meidän itse tuosta meidän niin kuin, olisiko Lahoresta nyt ollut sitten, no 7 tuntia sen ajo suuntaansa, eli 14 tuntia kaiken kaikkiaan. Käsittämättömintä siinä on se, että meillä oli yksi kuski, mikä saman vuorokauden aikana ajoi edestakaisin. Se ajoi siis 14 tuntia ja oli 3 tuntia siellä tilaisuudessa ja sen jälkeen. Mut joo. Toi on mun mielestä hieno toi kuva. Mä pistin ton kuvan tohon lähinnä sen takia. Toi on se, mitä me tehdään usein siellä ennen tilaisuutta. On se, että me julistetaan se tilaisuus Kristuksen nimessä vapaaksi. Julistetaan kaikki vihollisen kahleet irti. Se on se, mitä siellä tehdään lähes poikkeuksetta tilaisuuksien alussa. Se on mun mielestä äärimmäisen hieno tapa. Täytyisi jollain tavalla saada se tänne Suomeenkin istutettua. Tämä on se, mitä tehtiin siellä. Eli tilintekijöiden kanssa oli lähestulkoon kaikki tilaisuudet. Se on Hanukin seurakunnan näky, on se, että ne tekee töitä tiilentekijöiden kanssa. Ja tiilentekijät, niin kuin mä aikaisempaa täällä sanonut, tiilentekijät on nykyajan orjii Pakistanissa käytännössä. Se, että me tehdään niiden kanssa töitä, tiilentekijöissä on valtaosa kristittyjä, sitten siellä on hinduja, jonkun verran siellä on muslimeita, mutta niitä on tosi tosi vähän. Pääsääntöisesti kristittyjä hinduja. Tuolla reissulla tiilentekijöiden tilaisuuksissa valtaosa tilaisuuksia oli toki opetuksellisia, mutta siitä huolimatta sain rukoilla muutamien ihmisten puolesta, ketkä tuli uskoon niissä. Se, että pääsääntöisesti ne oli nuoria, ketkä siellä tuli uskoon. 20-30. Seurakunnat, missä me käytiin siellä, tässä on Hanukin oma seurakunta. Tähän palataan vielä näiden dioiden lopussa. Tässä on kuva kuitenkin siitä sunnuntaitilaisuudesta Hanukin seurakunnalla. Siellä on paljon ihmisiä. Niin kuin varmaan huomaatte, seurakunta ei ole itse asiassa vielä edes rakennettu valmiiksi, niin se on jo täynnä. Eli siitä voitte kuvitella, kuinka paljon ihmisiä tulee Jeesuksen luokse Pakistanissa. Tässä on sit jo huomattavasti pienempi seurakunta. Tämä on seurakunnan oma tila, mutta tämä on ton tilan kokoinen alue, pikkusen isompi ehkä. Mutta käytännössä tosi pieni, aivan piukas porukkaa. Eli tämä on keskustassa olevien seurakuntien niinku tilanne. Ne järjestää ne on käytännössä laajennettuja huoneistoja, missä ne järjestää niitä tilaisuuksia. Tämä on sitten jo tiilentekijöiden puolella tämä tilaisuus. Tässä on muutaman perheen semmoinen niinku, no periaatteessa sisäpiha. Tämä ei ole siis enää kirkkorakennus, vaan tämä on asuntojen sisäpiha, missä järjestetään tilaisuus. Eli niillä seurakunnilla ei ole enää varaa siihen, että niillä olisi erillinen tila sille seurakunnalle. Tässä on tuo sama kuva. Tämä on järjestetty pienessä semmoisessa kylässä,
pienessä kylässä. Tämä on järjestetty talon katolla tämä tilaisuus. Ja viimeisenä tässä on tämä tilaisuus on järjestetty. Siinä on kaksi perhettä asuu tässä, niin tämä on niiden sisäpihalla järjestetty tilaisuus. Eli valtaosin ne, missä seurakunnissa mä oon käynyt siellä, niin on köyhiä seurakuntia. Pakistan on totta kai yksi maailman köyhimpiä maita, mutta tavallaan se, että niillä ei ole varaa siihen, että ne sais itselleen kirkon. Pakistanissa on hirveästi hinnat noussut ja se vielä enemmän kurjistaa sitä tilannetta. Vertauksena se, että jos ajatellaan, että Pakistanissa bensa maksaa tällä hetkellä reilu euron litra. Suomalaisena me voidaan ajatella, että no okei, se on puolet vähemmän kuin meillä. Totta. Mutta jos sä katot sitä, että mitä sä saat kuukaudessa palkkaa, varmasti täälläkin valtaosa saa yli 2 000 kuukaudessa palkkaa. Pakistanilaiset toisin. 150 euroa kuukaudessa palkkaa. Siitä sä maksat euron litra bensasta. Ja voitte kuvitella, että eurolitra koskee myös kuljetusyhtiöitä. Eli se näkyy kaikessa muussakin. Eli siellä on tosi kurja tilanne tällä hetkellä. Kiitos Venäjän ja Ukrainan sodan. Mutta positiivisempaa juttuun. Tätä siellä tehdään hirveän paljon. Istutaan pöydän ääreen, jutellaan ja ollaan yhdessä. Joka tilaisuuden jälkeen melkein poikkeuksetta on jonkunnäköinen ruoka. Ja jos ei ruokaa, niin teetä ja keksejä ainakin. Ja kun on viisi kokousta päivässä, niin neljässä niistä mahdollisesti on ruoka. Ja tuossa kulttuurissa, jos sä et syö sitä ruokaa, niin se on loukkaus. Ne on vaivalla tehnyt sen ruoan ja sitten sä menet sinne, no ei, mun on nälkä. Niin se tuotti vähän välillä semmoista pientä ongelmaa. Mutta yhdessäolo oli ihan älyttömän paljon. Semmoisia yksityiskohtia haluaisin tietysti tässä jakaa vielä, että meillä oli siellä käytännössä varmaan keskivertoisesti 4 tilaisuutta per päivä, 3 viikon ajan. Ja siitä huolimatta, mä itse koen sen niin, se on niin jotenkin siunaavaa käydä opettamassa siellä ja niin poispäin. Niin jotenkin tavallaan se väsymys tulee sen jälkeen, kun tajuu, että nyt tämä matka loppuu. Perjantaina, kun oli viimeinen päivä, niin huomas itse, että mä oon aivan loppu. Mä oon lauantai-päivä, Hanuks sanoi, että haluanko mä tilaisuuksia vai pidetäänkö vapaa päivä. Mä sunnuntaina oli lähtö. Mä pidetään vapaa päivä. Mä käytännössä nukuin koko lauantai-päivä melkein. Et kyllä se oikeasti aika raskasta on. Nyt mä haluan tähän loppuun palata vielä tuohon Hanuki-seurakuntaan. Hanuki-seurakunnalla ei ole kattoa ollenkaan. Ja siellä on sadekausi alkanut. Nämä kuvat tässä on Hanukin seurakunnalta. Tuolla toisessa laidassa on se, että ne pistää muovit miksauslaitteiden päälle. Tässä keskimmäisessä kuvassa, kun Hanuk on julistamassa, siellä on toinen pitää sateenvarjoa Hanukin päällä. Ja niin kuin näette, lattia lainehtii vettä. Tässä tämänpuoleisessa kuvassa ihmiset tulee rukoiltavaksi
siellä on vettä siellä tosiaan ihan huomattava määrä. Eli tuolla seurakunnalla ei ole kattoa ollenkaan. Ja sen takia mä oon luvannut Hanukille sen, että joka tilaisuudessa mä tulen vetoamaan ihmisiin, että me annettaisiin rakkauden lahja pakistanilaisille heidän sitä kirkkoprojektia varten. Miksi niillä on kirkko siellä kesken? Onko Hanuk niin huono siinä kirjanpidossa, että se on alkanut rakentaa kirkkoa, mihin sille rahaa? Näin ei ole kuitenkaan käynyt. Ne alkoi rakentamaan kirkkoa pikkusen ennen Venäjän ja Ukrainan sotaa. Ne kerkesi sen rakentaa se kirkon siihen saakka, että siellä ei ole tosiaan kattoa vielä, mutta iso osa siitä työstä on tehty. Ukrainan ja Venäjän sodan alkaessa hinnat lähti nousuun Pakistanissa. Yksittäisen tavaran tai tuommoisen rakennusaineen, jos otetaan huomioon, niin pelkästään tiilen hinta on 5-kertaistunut. Sen takia rahat loppu kerta kaikkiaan kesken. Bensan hinta on 7-kertaistunut. Niin kuin aikaisempaa tuossa sanoin, se on aivan järkyttävä se bensan hinta paikallisille. Se näkyy ruuassa. Se näkyy totta kai työnteossa, se näkyy kaikessa. Kaikki on noussut. Ja siellä ei valtio tue. Siellä ei ole mitään sosiaaliturvaa. Jos sä et saa työstä rahaa, niin olet ilman. Se ajaa ihmiset varastamaan, mikä edelleen vaikeuttaa sitä tilannetta siellä. Ja sen takia yritän itse omalta osaltani olla tukemassa sitä Pakistanin kirkonrakennustyötä. Meillä on, järjestetään 7. päivä tammikuuta Pori Telje kirkolla hyvätekeväisyystilaisuus sitä kyseistä kirkkoprojektia varten. Mainitsen siitä teille sen takia, koska Perttu on muun muassa tulossa laulaa sinne. Ja Tamara Lindeman on toinen, ketä tulee laulamaan. Tämä on ehkä, toi kirkkojuttu on jotenkin tavallaan semmoinen, että se surettaa mua itse henkilökohtaisesti tosi paljon. Tuolla on sivupöydällä löytyy paperilappuja A4, missä on tietoja siitä kirkkoprojektista. Siinä on jaoteltu sitä, mikä mitäkin maksaa. Ja siitä näkee vähän sitä hintaa. Hirveän kallis se kirkko ei siitä huolimatta ole meidän rahoissa. On se iso summa, mutta ei se kuitenkaan ole iso summa. Mutta käykää katsomassa, jätän teille semmoisen uteliaisuuden siitä. Käykää katsomassa. Sitten saa ottaa papereita ja siinä on myös postikortin kokoinen juttu, minkä voi ottaa mukaan ja muistaa asiaa rukouksella. Viimeisenä Diana on se, että miksi evankeliumin kaikille ry käy siellä Pakistanissa. Se, että meidän työn tarkoitus ei ole se, että me vietäisiin vaan jotain tiettyä, jotain rahaa sinne tai jotain muuta, vaan meidän ajatus on se, että saataisiin muuttaa ihmisiä, saada sinne Jumalan valtakunta niiden ihmisten kautta. Miten me sitä tehdään? Auttamalla niitä kodittomia ihmisiä siellä, antamalla niille ruokaa. Se, että me ollaan yhdessä vaiheessa ostettiin patioja ihmisille sinne, että niillä on paikka, missä nukkuu, kun niillä ei ole siis asuntoa.
Hanukin seurakunta järjestää koulutusta ihmisille, kenelle ei ole siihen varaa. Siellä on kerran viikossa, siellä seurakunnalla on koulu, mihin osallistuu köyhien perheiden lapsia. Siellä on siis koulu maksullinen, siihen ei ole kaikilla varaa. Mutta se tärkein ehkä kaikesta tästä huolimatta on se, että Jumala antaa niille ihmisille merkityksen elämälle. Tiilen tekijöiden olosuhteet on niin järkyttäviä, että mulla on semmoinen videopätkä, mitä mä en ikävä kyllä nyt en löytänyt, mä kuvasin sen siellä yhdestä tiilentekijäkommunista. Niin on käynyt Auschwitzissa aikaisempaa, niin se tulee mulle mieleen siitä. Se on ihan hirveän näköistä paikkaa, missä ne joutuu elämään. Mutta sen takia mä haluan olla viemässä ilosanomaa sinne. Se antaa niille toivon ja tulevaisuuden. Enkel laulu kajahtaa punniaksi kuninkaan. Rauha maahan tullut on hetki suuren sovinnon. Kaikki kansat riemuitkaa. Jeesus lapsen syntymään, enkel laulu kajahtaa punniaksi kuninkaan. Lapsi jumalallinen, lahja iän kaikkinen, saavut toivo kansojen, ohjaa tielle nöyryyden. Ihmishahmo riasumaan, Herran astui päälle maan. Keskellämme vaeltaa, Jeesus meidät vapahtaa. No niin, niin kuin tuolta dialta näette, meillä on tänään Matteuksen evankeliumi 25. luku ja 1-13. Lukasen sen lävitte tässä aluksi, niin päästään vähän kiinni siihen, mistä on kysymys. Silloin taivasten valtakunta on oleva tällainen. Oli 10 morsiusneitoa, jotka ottivat lamppunsa ja lähtivät sulhasta vastaan. 5 heistä oli tyhmää ja 5 viisasta. Tyhmät ottivat lamppunsa, mutta eivät varanneet mukaan öljyä.
Viisaat sitä vastoin ottivat lampun lisäksi mukaansa öljyastian. Kun sulhanen viipyi, heitä kaikkia alkoi väsyttää ja he nukahtivat. Mutta keskellä yötä kuului huuto, ylkä tulee, menkää häntä vastaan. Silloin kaikki morsiusneidot heräsivät ja panivat lampunsa kuntoon. Tyhmät sanoivat viisaille, antakaa meille vähän öljyä, meidän lamppumme sammuvat. Mutta viisaat vastasivat, emme me voi, ei se riitä meille kaikille, menkää ostamaan kauppiailta. Mutta kun he olivat ostamassa öljyä, sulhanen tuli. Ne, jotka olivat valmiit, menivät hänen kanssaan häätaloon ja ovi suljettiin. Jonkin ajan kuluttua toisetkin saapuivat sinne ja huusivat, Herra, Herra, avaa meille. Mutta hän vastasi, totisesti minä en tunne teitä. Valvokaa siis, sillä te ette tiedä päivää, ettekä hetkeä. Vertaus alkaa sanalla silloin. Eli vertaus alkaa sanalla silloin. Eli mihin aikaan tämä vertaus liittyy? Liittyy siihen aikaan, jolloin Jeesus on tulossa takaisin. Me ollaan kuultu paljon, tai ainakin itse olen kuullut paljon, on tänä päivänä puhetta siitä, että Jeesus on tulossa takaisin. Me katsotaan maailman tilannetta, niin me huomataan, että vakavia asioita tapahtuu joka puolella. Me odotetaan sitä hetkeä, mitä tapahtuu Israelissa. Se on yksi sellainen asia, mikä meitä uskovia kiinnostaa paljon. Siellä on todella, todella hirveät tilanteet. Ei se tilanne sen parempi ole Ukrainassa ja Venäjällä. Ja jos me ajatellaan Kiinan tilannetta tällä hetkellä, niin on ajan kysymys, koska siellä tapahtuu jotain. Ne on uhannut hyökätä Taiwaniin. Eli Jeesuksen takaisintulemus on todennäköisesti melko lähellä. Me uskovina tuodaan sitä taivasten valtakuntaa meidän ympäristöön. Jeesuksen sanoma ensimmäisen kerralla, kun se tuli tänne maan päälle, Jeesus sanoi, että taivasten valtakunta on tullut lähelle. Miksi se on tullut lähelle? Sen takia, koska Jeesus oli tullut tänne. Ja nyt kun, rakas sisko ja veli, sä tulet uskoon, niin Jeesus asuu sinussa. Silloin taivasten valtakunta on tullut lähelle. Se on meissä. Sen takia on tärkeää tiedostaa se, että me ollaan uskovia ja me edustetaan taivasten valtakuntaa. Jeesus nimittäin nousi ylös 2000 vuotta takaisin. Vertaus siis kertoo viisaista ja tyhmistä, neitsyistä, pyhitetyistä, puhtaista, armon alasista. Uskovista. Tässä on kaksi ryhmää, mistä toi puhuu. Mutta on molemmat uskossa olevia ihmisiä, Jeesuksen vastaanottaneita ihmisiä. Tämä on vakavaa tekstiä, mitä tässä tulee. Näistä neitsyistä kaikki erään päivänä lähti tapaamaan Jeesusta. Suurin osa täällä olijoista on jossain vaiheessa ottanut Jeesuksen vastaan oma elämäänsä. Lähtenyt seuraamaan Jeesusta, lähtenyt tapaamaan Jeesusta, niin kuin tässä vertauksessa nämä neitsyt. Silloin kun sä oot tullut uskoon, ei välttämättä ole käynyt samalla, toki on mulla, mutta mulle itselle kävi niin, että elämä sai merkityksen. Jotenkin tavallaan asiat kirkastui ja mä näin
asiat ihan täysin eri tavalla. Mä tajusin itse sen, että mitä pahaa mä oon tehnyt. Tajusin sen, että järjettömästi mä olin loukannut ihmisiä ympärilläni, oman käytökselläni. Eli mä sain valon, viisauden, miksi ikinäkään haluat sitä nimittää. Mutta mitä on tapahtunut näille neitsyille? Toi vertaus ei sano, että se lamppu viittaa uskoontuloon, mutta se auttaa meitä ymmärtämään tätä vertausta. Niillä kaikilla on se lamppu, eli kaikilla on valo, millä nähdä eteenpäin ihan jokapäiväisessä elämässä. Näin on käynyt, rakas ystävä, myös sulle. Sinä päivänä, kun sä oot ottanut Jeesuksen vastaan, niin sä oot sen saanut sen lampun. Sä oot saanut sen valon, mitä sä pystyt heijastamaan, millä sä pystyt näkemään eri asioita. Eli tuo vertaus perustuu siihen, että meillä on suhde Jeesukseen. Ja se, että se näkyy ja kuuluu meidän elämässä. Se on se, mistä tuossa on kysymys. Eräänä päivänä Jeesus on antanut kätensä ja tarjonnut sulle pelastusta. Sanot, ota hänen käteensä kiinni, niin saat ikuisen elämän, syntien anteeksi antamisen. Ja se, että Jeesus sanoo, että hän rakastaa sua sun elämän loppuun asti, sun virheestä huolimatta. Vähän osittainen viittaus tuohon Emmin ajatukseen siitä, että meillä sillä yhdellä tyypillä siellä oli väärä jumalakuva. Vaikka voisi kuvitella, että mä olen käskenyt Emmin kirjoittaa niin, niin näin ei kuitenkaan ole. Annoin kyllä oman saarnani Emmille luettavaksi, että siinä mielessä. Eli niillä kaikilla morsiusneidoilla oli siis se valo. Mutta sitten tullaan siihen öljyyn. Mitä se öljy merkitsee meidän elämässä? Mikä merkitys siellä on? Jos me ajatellaan öljyä noin yleisesti ottaen, niin sillähän tarkoitetaan voitelua. Ja jokaisella meillä on omaan elämään voitelu siinä vaiheessa, kun me ollaan tultu uskoon. Jumala on antanut meille jo meidän syntymässä meille lahjan. Tähän on syy, miksi mä otan tämän esille. Koska se on asia, mihin mun mielestä tämä vertaus viittaa. Tuo öljy tarkoittaa sun elämässä, sun voitelua, sun palvelutehtävää, sitä, minkä Jumala on sulle antanut. Oli se sitten Annukalla se on laulu, Vesalla se on pastorin tehtävä. Ja monella muulla se voi olla joku muu. Tähän en kysynyt, en mä noihin äskeisenkään kysynyt kyllä toki lupaa, no, mutta tähänkään en kysynyt lupaa. Andrewlla se on insinöörityö. Mä oon antanut hänelle semmoiset aivot, että se ymmärtää niitä asioita. Meidän tarkoitus on pitää huolta siitä meidän talentista, siitä meidän palveluosasta. Tuohon öljyyn liittyvä ajatus löytyy 12. luvusta. Se, että jos me ei pidetä huolta siitä meidän talentista,
Jeesuksen tullessa takaisin, mitä hän totee meille? Minä en tunne teitä. Mä meen pikkusen syvemmälle pienään päästä asiassa, miksi mä otan tämmöisen kohdan tähän. Eli jos me ei pidetä huolta siitä meidän talentista. Koska tässä on takana ajatus, että joku antaa meille sen talentin. Ja nyt jos me mietitään, että keneltä me ollaan saatu se talentti, me ollaan saatu Jumalalta se talentti. Ja me tarvitaan sen talentin käyttöön Jumalaa. Me tarvitaan sen talentin käyttöön sitä, että meillä on suhde Jeesukseen. Ja tästä on tässä vertauksessa kysymys. Me ollaan alun perin otettu se öljylamppu itsellemme. Me ollaan tultu uskoon, me ollaan alettu uskomaan Jeesukseen. Ollaan menty sille tielle. Jeesus on antanut meille talentit, jotta me pystytään pysymään siinä omassa uskon elämässämme. Tarkoitus on se, että me ylläpidetään sitä talenttia. Kysymys ei siitä huolimatta olemme suorituksesta. Mä oon monta kertaa itse miettinyt omassa elämässäni sitä, että olisi kauhean kiva, kun kaikki Suomen seurakuntien pastorit ja vanhimmistoveljet tuntis mut. Miksi? Sen takia, että mä saisin kauheasti seurakuntavierailuja ja mä pystyisin tekemään päätyönä evankelistan työtä, opetusta. Siitä huolimatta, vaikka se on äärimmäisen tärkeää, niin siitä huolimatta mulla on yksi suhde, mikä on vielä tärkeämpi. Ja se on suhde Jeesukseen. Jeesuksen täytyy tuntea minut, jotta se voi sitten vihjata Vesalle, että nyt voisi näin käyttää tota kaveria. Tai antaa mulle itselle rohkeus olla yhteydessä. Tehdä, käyttää sitä mun talenttia. Siitä on kysymys, kun meillä on se suhde Jeesukseen. Mutta mikä on sun talentti? Mikä on sun palvelutehtävä? Mikä on se, minkä Jumala on sulle laskenut? Seuraava kysymys on, viekö se kaiken sun ajan se palvelutehtävä? Onko se palvelutehtävä niin tärkeä, että sä et kerkee rukouskokoukseen? Onko se niin tärkeä, että sä et kerkee rukoilee kotona? Onko se niin tärkeä, se palvelutehtävä, että sä et kerkee tapaamaan sen palvelutehtävän antajaa? Se, että Jeesus ei tarvitse niitä meidän tekoja siihen palvelutehtävään. Jeesus tarvitsee meidän uskollisuutta hänelle, rakkautta häneen. Ja sitä kautta se tilanne muuttuu. Kun me tullaan uskoon, meidän ajatukset muuttuu. Niin kuin mä sanoin, mä näin sen kaiken pahuuden, mitä mä oon tehnyt. Mun ajatukset muuttuu. Syystä siitä, että mun sydän oli muuttunut. Ei ne muutu, mun ajatukset ei muutu silleen, että nyt mä alan ajattelemaan. Nyt mä oon niin voimakas, että alan ajattelemaan paremmin. Ei. Kun me sydän muuttuu, me ajatukset muuttuu. Me aletaan ajattelemaan, että oikeasti Harjavallan helluntaiseurakunnan ne seurakuntalaiset, ne on oikeasti ihan mukavia. Se, että tykkääkö kaikki musta tai tykkäänkö mä kaikista teistä, joka ikisestä piirteestä, mitä teissä on, niin en välttämättä. Mutta siitä huolimatta te olette rakkaita siskoja ja veljiä. Koska mun sydän on muuttunut.
ja mun ajatukset on muuttunut. Ja tiedätkö, mitä tapahtuu, kun ajatukset muuttuu? Meidän teot muuttuu. Ja sitä kautta, sen takia se suhde Jeesukseen on tärkein. Koska Jeesus muuttaa sun sydämen, mikä muuttaa sun ajatuksen, mikä muuttaa ne teot. Ja ne laittaa sen sun talentin käyttöön. Ei niin, että me itse puristetaan, että nyt mä oon niin hyvä. Ei niin, vaan se, että Jeesus muuttaa meitä. Se, että ollaanko me toinen toistamme parempia, johtuuko kysymys siitä, että miksi nämä jaetaan kahteen tyhmiin ja viisaihin, johtuuko siitä, että toiset on toisiaan parempia? Ei johdu. Vertaus kertoo sen hyvin selkeästi. Kaikki nukahti. Näin käy jokaiselle meille jossain vaiheessa elämää aina välillä. Me huomataan se, että huppista, ei nämä teot nyt ihan kauheasti kirkasta Jeesusta. Toisille se on se, että kun tuo liikenteessä ajelee autolla, niin siellä saattaa ruuhkassa, kun toiset törttöilee, niin sanoo jotain vähän sille vierustoverille siinä, että kyllä on niin urpo kuski, että huhhuh. Kirkastaako se Jumalan valtakuntaa? No ei välttämättä. Mutta siellä taustalla, kun meillä on suhde Jeesukseen, kun se on kunnossa, niin asiat on hyvin. Jeesus ei ole riippuvainen meidän teoista, mutta Jeesus vaatii meiltä suhdetta. Se, että jos me ajatellaan sitä, että tuossa sanotaan siinä vertauksen lopulla, että valvokaa. Mitä meidän tulee valvoa? Tuossa on pari asiaa. Jos ajatellaan, että tätä aikaisempaa puhuttiin Noan vedenpaisumuksesta, ihmiset keskitty syömiseen ja juomiseen. Sen jälkeen hyvä ja huono palvelija, ihmiset keskittyy syömiseen ja juomiseen. Viisaat ja tyhmät morsiusneidot eivät, tyhmät ei, nyt on kirjoitettu väärin, anteeksi ei, tyhmät ei keskity Jeesukseen. Okei, ne ottaa Jeesuksen vastaan ja olettaa, että kaikki on hyvin ja jatkaa elämää. Tämä ei ole kuitenkaan Raamatun sanoma. Raamatun sanoma on se, että meillä pitäisi olla suhde Jeesukseen. Se, että tuossa tulee, tämän loppuun tulee otsikointi, mikä kertoo noista palvelijoille ansaituista rahoista, talenteista, vähän riippuen raamatukäännöksestä. Mutta se sama ajatus jatkuu. Toi ei lopu toi vertaus tohon. Niin kuin tavallaan meidän raamatusta hirveän helposti, jos noin kuuluu yhteen, noin vertaukset. Se vertaus etenee koko ajan. Ja tavallaan kysymys on siitä, että toi tähtää siihen, että meillä olisi suhde Jeesukseen. No mitä meidän sitten tulisi valvoa? Kysymys on Jeesuksen takaisin tulemisesta. Täytyisikö me valvoa Jeesuksen takaisin tulemista? Tuossa on muutama ihan samasta niin kuin kontekstista, muutama raamatun kohta, mitkä kaikki kolme kohtaa kertoo siitä, että me ei tiedetä, koska Jeesus tulee takaisin. Eli meillä ei ole mitään mahdollisuutta keskittyä siihen, että koska
Jeesus tulee takaisin, kun me ei tiedetä sitä. Kysymys, onko nämä ohjeita Jeesuksen takaisin tulemuksen odotukseen? Niin mä vastaan itse siihen, että kyllä. Tässä on kysymys siitä, että kun me pidetään huolta meidän suhteesta Jeesukseen, niin tuo loppu ei toteudu meidän kohdalla niin kuin noille tyhmille toteutuu. Eli tavallaan se, että siinä vaiheessa, kun Jeesus tulee takaisin, jos meillä ei ole sitä suhdetta, niin silloin käytännössä se ovi on kiinni taivasten valtakuntaan. Tämä on hirveän raaka teksti. Koska se, että tuossa on kysymys uskovista ihmisistä. Tämä vertaus ei yritä sanoa, että meillä täytyisi olla jotain tekoja. Tämä vertaus yrittää sanoa sitä, että meillä olisi suhde. Ja tämä on se, mitä mä itse asiassa Pakistanissa lähes koko matkan julistin niille ihmisille eri näkökulmista, eri raamatukohdilla. Raamattu puhuu suhteesta Jeesukseen, jolloin ne teot tulee näkyviin meidän elämässä. Kysymys ei ole siitä, että me alettaisiin tekemään jotain. Mä en yritä laittaa teidän päälle nyt mitään lisää tekemistä, vaan mä yritän kertoa teille, että jos teille ei ole suhdetta Jeesukseen, aktiivista suhdetta Jeesukseen, Jeesus ei tunne teitä. Raamattu sanoo, että jos me ei tunnusteta Jeesusta ihmisten edessä, niin Jeesus ei tunnusta meitä. Tästä on, rakkaat ystävät, kysymys. Valtakunta on tullut lähelle sen takia, koska Jeesus on meissä. Silloin kun me mennään eri tilanteisiin, niin meidän pitää viedä se Jeesus sinne, koska se tulee meidän mukana. Mutta jos tilanne on se, että me mennään jonnekin tilanteeseen ja me hävetään Jeesusta, niin silloin meidän suhde ei ole kauhean hyvä. En edelleenkään väitä, että pitäisi ihmeitä tapahtua suoranaisesti, mutta se, että meidän pitäisi saada se sama seurakunta minä, mikä on täällä huutamassa hallelujaa, niin meidän täytyisi saada se tuonne arkeen, jotta se näkyisi siellä. Että siinä vaiheessa, kun meillä tulee keskustelua muiden ihmisten kanssa, niin se näkyisi. Silloin kun mä itse tulin uskoon, niin mä olin vielä tupakas kiinni. Muutamia vuosia. Siitä huolimatta muutamissa tilanteissa sai julistaa Jeesusta ihmisille. Mä muistan ensimmäisen uskoon tulo vuoden aikana. Mä istuin baarissa. Oli toki selvinpäin, mutta istuin baarissa. Kahvikupin kanssa. Entisten kavereitteni kanssa. He oli aika lailla kännis. Mä kerron Jeesuksesta niille. Toki yksikään ei ole vielä mun tietoinen mukaan tullut uskoon, mutta se ei ole se pointti. Silloin jotenkin tavallaan tuli se kirkkaus, että oikeasti tämä on niin iso juttu, että tätä pitää julistaa kaikille. Ja tästä on kysymys. Eli mä uskon, että tämä on ohjeistusta Jeesuksen toiseen tulemukseen. Mihin meidän tulee keskittyä? Ei mihinkään muualle. Ei meidän palvelutehtävään. Ei siihen, että ollaanko me muita parempia. Ei siihen, että ei mihinkään muuhun. Ainoastaan Jeesukseen. Ja se on se suhde, mikä meillä täytyy olla. Jos meillä ei ole sitä suhdetta, meille mitään.
Miten ylläpidetään suhdetta sit Jeesukseen? Se on toki isossa osin sun ja Jeesuksen välinen asia, mutta annan vinkkejä rukoilemalla, Raamattua lukemalla, ylistämällä. Jos et mitään näistä pysty tekemään, niin me istumaan penkille ja sanoin Jeesukselle, puhu mulle. Puhuuko Jeesus sitten niin kuuleviin ääniin? Ei välttämättä, mutta Jeesus puhuu meille meidän sydämeen. Ja tästä on kysymys, kun meillä on se suhde kunnossa, me pystytään kulkemaan Jeesuksen kanssa. Ilman sitä meillä ei, rakas ystävä, ole mitään. Mun yksi hyvä ystävä opetti yhdessä seurakunnassa. Ihan loistava esimerkki. Miten saada oma suhde vahvemmaksi Jeesuksen kanssa? Tee siitä henkilökohtainen. Sä tänään rukoilet, tai huomenna aamusti, kerro Jeesukselle joku henkilökohtainen asia. Että mä tykkään vaniljajäätelöstä. Mä en tykkää, mutta sä voit tykätä. Tai mulla on kivat vaatteet. Kiitos Jeesus siitä, että sä oot siunannut mua näillä vaatteilla. Tee siitä suhteesta rukouksessa henkilökohtainen. Mä haastan sua tähän seuraavan kuukauden ajan. Joka päivä kerro joku henkilökohtainen asia Jeesukselle, jolloin sun suhde tulee syvemmäksi. Jeesus ei tarvitse sitä tietoa, sä tarvitset. Ja tästä mun mielestä nimenomaan tässä kysymys. Kun me odotetaan Jeesusta, niin se, että me tarvitaan sitä henkilökohtaista suhdetta Jeesukseen, jotta me pysytään poissa niin pahoilta teiltä. Jotta se meidän talentti tulee näkyviin. Jotta me ei olla siinä tilanteessa, että meillä ei ole sitä varaöljyä. Meillä ei ole sitä suhdetta. Ja Jeesus sanoo meille takaisitulon päivänä, että minä en tunne teitä. Minä en tunne sinua. Vaan, mitä Jeesus sanoo? Sanoo, rakas sisko ja veli, rakas poika ja tytär, tervetuloa Jumalan ilojuhlaan taivaaseen. Tämä on se, mitä me halutaan, että Jeesus sanoo meille. Eikö totta? Ja sen takia henkilökohtainen suhde Jeesukseen on täysin välttämätön. Pari muistutusta vielä. Se, että älä jätä sitä muutosta tähän päivään, vaan laita se muutos tänään. Älä jätä sitä siis huomiseen. Tee se tänään se päätös, että mun suhde tulee olemaan henkilökohtainen. Mun suhde tulee olemaan voimakas ja Jeesus tulee kantamaan mua lopun elämää. Rukoillaan. Kiitos Isä siitä, että sä näet meidän sydämet. Sä näet Isä kaiken sen pahuuden, mitä me nähdään meidän ympärillä. Kiitos Isä siitä, että sun voima on kuitenkin kaiken sen yli. Kiitos Jeesus siitä, että sä annat joka päivä meille voiman kohdata niitä tilanteita, mitä meidän eteen tulee. Anna Isä meille voima kohdata sua joka päivä, joka aamu, joka ilta ja joka paikka, mihin me mennään. Että sä olet Isä siellä meidän kanssa. Ei ole meidän voima siellä, vaan se, että me opitaan viettämään aikaa sun kanssa. Mikä se meidän oma tapa sitten on? Anna meille voimaa ylistää sua, voimaa rukoilla sua. Voimaa lukea sun sanaa ja imee sieltä itseemme sitä sun totuutta, jotta tämä maailma ei saisi tuhota meitä, erottaa sinusta, mennä semmoisille teille, mihin meidän ei ole tarkoitus mennä.
Kiitos Isä siitä, että siunaat meitä, varjelet meitä ja olet meidän kanssa niin kuin sä lupaat maailman ajan loppuun asti. Aamen. Kiitos Jumalalle ja kiitos Toma tästä hyvästä sanasta. Se haastaa meitä ajattelemaan asioita ja painetaan kuulemamme mieleen. Ja kiitokset myöskin Emmi, Annukka, Soile ja Johannes. Ja kiitokset kaikille teille, jotka tässä tilaisuudessa käytitte vähän anonyymin näitä talenttejanne. Teitäkin oli ja kiitän teitä. Olemme saaneet yhdessä rakentaa tätä tilaisuutta. Otamme hengellisen laulukirjan laulun 35. Maa on niin kaunis. Se on nyt kaunis ja minä toivon, että se pysyy tuollaisena maaliskuun loppuun ja miksei huhtikuun alkuunkin saakka. 35. Maa on niin kaunis. Täällä on mahdollisuus rukouspalveluun, jos joku sitä kaipaa. Ja toivotan teille siunausta alkavaan viikkoon. Kun Jeesus meille armoa.